Tänään tiistaina julkistettiin täällä Raumalla, voisi sanoa sellainen isomman puolinen mediapommi. Nimittäin Länsi-Suomen uusi päätoimittaja on Jarmo Virmavirta, tuttu mediamies tuolta usealta eri alalta kymmenien vuosien ajalta, jos voi näin sanoa. Sait kutsun ja otit sen vastaan, aloitat 7.11. Länsi-Suomessa. Ylestä tulet, miksi tulet Raumalle pienempään paikkaan ja pienempään taloon? No tämä hommahan on ensin, siis kaikki nämä hommat, mitä mekin tässä nyt tehdään, niin on sellaisia, että se työ on samanlainen ja työpanos ja se henkinen latautuminen ihan samanlainen. Teekö sä sen pienemmässä puitteessa tai suuremmassa puitteessa? Jos sä kirjoitat jutun sanomalehteen, niin siinä on sama työ kuin pienessä kuin isossakin. Toisin sanoen, että tämä työhaaste on hyvin samantyyppinen riippumatta välineen koosta. Mulla on itselläni tällainen vika, että mulla on suuri rakkaus tämmöiseen kirjoittavaan taiteeseen. Ja mä tunnen olevani parhaimmillani päivittäin ilmestyvässä sanomalehdessä tai viestintävälineessä. Ja mun henkilökohtaiselta kannalta niin tämä on tausta sille, että mä mielihyvin otin tämän kutsun vastaan. Toinen asia on sitten, että tämä Länsi-Suomi ja siihen kuuluva paikallisari Ramona, joka kuuluu myös mun vastuualueeseeni, tarjoaa pikkasen uudenlaisen näkökulman mediamaailmaan. Mä uskon, että näiden välineiden yhteistyöllä on aika paljon mahdollisuuksia ja myös paljon semmoista kehittämistyötä siinä. Ja sitten mä vielä muistuttaisin siitä, että Rauman alue on kuitenkin poikkeuksellinen Suomessa tällä hetkellä. Se on selvästi kehittyvä ja investoiva alue. Eli tavallaan medialle riittää täällä puhuttavaa, sanottavaa. Kyllä, ja media on mukana semmoisessa prosessissa, joka nyt on aika harvinainen Suomessa. Toisaalta taustassa on tosiaankin, olet 60-luvulla aloittanut Satakunnan Kansasta, sieltä sitten mennyt Yleen, ollut siellä suunnittelupäällikkönä parillakin eri alalla. Sen jälkeen Turun Sanomat, melkein 10 vuotta siellä, ja sen jälkeen sitten vielä, niin sanoit tuossa äsken, Uuden Suomen hautajaiset. Niin, mä olin sen Uuden Suomen loppuvaiheen Uuden Suomen päätoimittajana hyvin dramaattisen, hyvin raskaan, mutta tietysti myös hyvin paljon antoa ja mielenkiintoisen vaiheena. Joo, sen jälkeen jatkot sitten viestintäkonsulttina ja olit jälleen Ylessä ja sieltä Joo. Nyt sitten tulet tosiaan tänne. Pieni, voi sanoa pieni maakuntalehti, joka sinnikkäästi taistelee ikään kuin tuommoisten isompien lehtien varjossa, jota ei tunneta kovinkaan paljon tuolla isossa maailmassa, siis Helsingissä. Jos puhuu Länsi-Suomesta, niin monikaan ei sitä tiedä. Sanoit, että haluat haasteen tämmöisen jokapäiväisen uutistoimituksen parissa. Mitä uutta aiot tuoda nyt sitten Länsi-Suomeen, tai mitä on sellaisia vahvuusalueita, mitä sun mielestä siellä täytyy ehdottomasti parantaa? No mä en vielä lähde puhumaan kovin yksityiskohtaisesti mistään, koska mä toki tunnen lehden ja olen seurannut sitä sekä aikaisemmin että nyt aika huolellisesti, mutta mä en tunne sitä toimitusta ja niitä toimintoja, miten se tällä hetkellä tehdään. Ja sen takia mä en halua puhua kovin paljon siitä, että minkälaisia yksityiskohtaisia uudistuksia mahdollisesti tulee. Mä totean vaan, että tämmöisen lehden niin kuin vahvuusalue on hyvin selkeästi siinä, että se huolehtii tämän alueensa uutistarpeiden täyttämisen hyvin huolellisesti ja hyvin tiheällä kammalla. Ja toisaalta sitten, että se pystyy tuomaan tiiviissä ja systemaattisessa helppolukuisessa muodossa valtakunnalliset ja maailman tapahtumat ihmisten aamukahvipöytään. Ja siinä ei kovin paljon merkitse se, että kuinka paljon lehdessä on sivumääriä, vaan se, että miten se on tehty ja toimitettu. Mä, kun olen toiminut pikkasen isommissa lehdissä, niin todella mielenkiintoisena niin odotan tätä haastetta, että miltä tavalla tämmöistä lehteä tehdään, jonka mä uskon olevan
olevan tätä päivää ja huomispäivää. Ajattelen ihmisten ajankäyttötottumuksia, että se niin kovin kauan, että tämmöistä sanomalehteä lue. Ja mä haluan tehdä sellaisen lehden, jonka ihminen niin kuin siinä 20 minuutissa lukee ja on saanut päivän annoksen silloin. Tekeekö se nyt Länsi-Suomesta varteen otettavamman lehden, kun on hankittu tällainen sun kaltainen mies, jolla on kova tausta, niin päätoimittaja? Näin mä uskon, mutta ei se, että mä tulen, vaan se, että mitä me tehdään sitten yhdessä, niin se on se, mikä ratkaisee. Selvä. Kiitoksia ja tervetuloa Raumalle. Ootko muuten Ässiä vai Lukon kannattaja? Oot Harjavallasta kotoisin. Joo, kiitos tervetuloa toivotuksesta. Mun täytyy kyllä sanoa, että mä olen ihan sieltä 50-luvun puolivälistä ollut Lukon kannattaja. Ja se johtui siitä, että me pelattiin aika paljon Harjavallassa Lukkoa vastaan. Ahaa, ja siitä tuli sitten niin rakas vihollinen, että täytyy ruveta kannattamaan sitä. Oikein, just näin. Selvä.